mutta porilaisuus on, se on, sanotaan, että suomalaisen sisun viemistä uudelle tasolle, että pusketaan vaikka läpi tuota kiven. Ollaan vähän hulluja. Pori on erittäin hyvä, paljon harrastusmahdollisuuksia, paljon heittopaikkoja sisällä ja ulkona, jotka on hyvässä kunnossa. Että on pystynyt harjoittelemaan ihan nuoresta pitää erittäin monipuolisesti. No, porilaisurheilu seurana on antanut mulle vapaat kädet harjoitteluun, että mä en ole sinänsä hirveästi vaatinut tai tarvinnut seuralta erityisesti minun tukea, semmoinen niin kuin harjoitteluun tukea, mutta sitten kilpailumatkoihin ja sitten taloudellista tukea on tarvinnut, että meillä on ollut tiivis valmentajasuhde isän kanssa koko ajan, että siihen ei ole niin kuin seuralta tarvinnut valmennusta. Se on ollut Porilaisurheilu hyvä tuki seura niin kuin taka-alalla siellä. Joo, kiitokset Porin kaupungille tästä muistamisesta ja tuesta. Nämä on isoja apuja urheilussa tällä tasolla, että ollaan vielä siinä kohtaa, että vielä yksi steppi pitää ottaa, että pääsee huipulle. Että nämä on tärkeitä tukia.